Den opastuksin tietäjät saa seimen luo, miehet vanhat kumarruksin lahjat lapsoselle tuo. Tiedätkö mitä? Sinun kanssa on mukavampi laulaa kuin Ritken kanssa. Jouluaiheena koskettaa meitä kaikkia ja inspiroi säveltäjiä ja sanoittajia tekemään aina uusia joululauluja. Joka joulu julkaistaan paljon uusia joululevyjä ja yksi sellainen tänä jouluna on Joulun tähtitaivas 2, jolla esiintyy Saska ja myöskin minä. Minua varten on levylle sävelletty ja sanoitettu Rasinkangas Salmi tuotantona joululaulu, joka on soinut jo ihan mukavasti radioissa. Tule jouluksi kotiin. Tule.
tulet jouluksi kotiin. Tule pian, tule luokseni jouluksi kotiin, niin sä tullessas joulun tuot. Tule pian, tule luokseni jouluksi kotiin, silloin lämpöisen Pohjolaan. Tarkoittaako se niin kuin sitä, että joulu olisi halunnut mennä jonnekin muualle, niin kuin esimerkiksi etelään, Teneriffalle, mutta se on tehnyt jotakin semmoista, että se nyt karotettiin tänne Pohjolaan? Voi olla. Mutta kyllähän täälläkin paistaa aina välillä aurinko. Niin. Talvellakin. Aika vähän lumisia silloin täällä. Nyt näyttää aika hyvältä kyllä. Mm-hmm. Ootko sä miettinyt koskaan, mitä laulun sanoja, että mitä ne tarkoittaa? Tai tollain. Voi kuule vaikka kuinka. Yksi ainakin on lapsuudesta. Kun minä olin pieni, niin me lauloimme äitini kanssa aina iltarukouksen. Ja se meni näin. Levolle lasken luojani, armias ole suojani. Jos sieltäinen nousisi, taivaaseen ota tykösi. Se on ihan kaunis, mutta siellä on yksi hyvin pelottava lause. Jos sieltäinen nousisi, niin taivaaseen ota tykösi. Ja minä pienenä aina mietin, että mikä hirviö tämä sieltäinen on, että kun se nousee, niin ei enää koskaan herää. Semmoisia olet pienenä miettinyt? Kyllä. Niin. No ilmeisesti se ei koskaan sitten noussut, kun sä oot vielä tuossa. Ei vielä ole noussut. No entäs Saska? Mitäs sulla on pienenä tai isompana poikana ollut tommosia? Ei mulla mitään tollasia. Aha, sulla ei. Sä olet aina ymmärtänyt kaikki heti oikein. Hyvä. Sanat on joskus kummallisia, niin kuin tässä seuraavassa. No, onkos tullut kesä kesken kaiken, vaikka piti tulla joulun. Naiset joulun pyhän ja laitetaan, kus nosake vai kesämökki, herras väin pikkulinnyneen. Tulleet edes maksetuiksi, niin meitä on verokas.
Kiitos Taisto ja kumppanit. Näkylään. Pukki ovelle kulkuttaa. Happy. My Christmas.